Kaakkois-Suomen sosiaalialan osaamiskeskus SOKOM elää tällä hetkellä hyvinkin pitkälti sote-uudistuksen ajahermoilla ja on tosi kiinnostavaa olla mukana kulttuurin kärkihankkeessa. SOKOMilla on tehty viimeisen 10 vuoden aikana useita taidehankkeita ja viimeiset 2 vuotta on ollut projektipäällikkönä työtä nuorille ja hyvinvointi- ja ikääntyneille kulttuurista hankkeesta. On semmoinen soteen ja kulttuurin välillä palloileva olio. Ja nyt sitten ilmeisesti keski-iässä alkaa löytyä niin kuin semmoista yhteneväisyyttä siihen, että ei tarvitse olla 2 eri olioa tai aina kummajainen, vaan on siellä kummajainen, joka pyörii siellä joka puolella. Ja meidän kärkihankkeen nimeksi rakennettiin kulttuuripolku senioreille. Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveyspiiri Exote, Lappeenrannan kaupungin kulttuuritoimen ja Parikkalan kunnan kulttuuritoimen kanssa. Tehdään yhteistyötä, rakennetaan rakennetta, jota ollaan vähän kaivattu. Eli meillä on hyvänä mallina pohjalla muun muassa koululaisten kulttuuripolku, jota Etelä-Karjalan kulttuurikeskus Metku on pitkään vetänyt, ja nämä Metkun kissat on meillä täällä mukana kulkemassa. Ja toinen hyvä malli, pohja-alusta, on ikäihmisten päivätoiminta, kotona asumisen tukipalvelut, jossa sitten tarkastellaan niitä rakenteita, mitkä vaikuttaa siihen, että miten se taiteilija pystyy olemaan siellä sote-kentällä töissä, mikä on sen paikka ja tila. Pilvi esitti tuossa tyhjentävän esityksen, ja mulle vielä enemmän sitten, kun tämä tekniikka olikin tällainen, niin nousi se tukka pystyyn, että hups. Mutta sitten toisaalta mä kuuntelin noita Anniksen ohjeita, että ota joku näkökulma tähän esitykseen, niin en käy siis koko hanketta läpi, vaan otan sieltä tulokulmia, joihin on oikeastaan itse törmännyt tässä viimeisen reilun 5 vuoden aikana, kun on sosiaalipalveluissa tehnyt taidetyöpajatoimintaa. Meidän hankkeen 2 päätavoitetta on vahvistaa kotona asuvien ikäihmisten taiteen ja kulttuurin saatavuutta ja saavuttavuutta osana toiminnallista arkea. Ja toinen päätavoite on luoda semmoinen palvelurakenne taiteen ja kulttuuritoimijoiden sekä ikäihmisten kohtaamiselle. Ja tarkastellaan sitä palvelujärjestäjän, taiteilijan ja ikäihmisen näkökulmasta. Ikääntyminenhän on semmoinen megatrendi, ja Exoten slogan on kotona kaiken ikää. Eli tämä on sellainen haastava kombinaatio, että miten me saadaan sitä taidetta kaikille niille, joille se kuuluu. Myös sitten aina törmätään siihen, että oli hyvä toi viimeinen kysymys Pilville, että miten saada ne hoitajat mukaan. Sieltä aina löytyy semmoisia portinvartijuuksia. Ne on välillä siellä ruohonjuuritason työntekijöissä, että tämä ei kuulu mulle tämä duuni, ja sitten siellä on sellaista kateutta myös ilmassa, että miksi toi saa tehdä kaikkea kivaa, kun mä en saa, ja mun täytyy niinku hoitaa nämä haavat, ja sitä paitsi tämä haavahoito on mun asia ja duuni, ja niinku mitä hömppää tämä kaikki taide täällä oikein on. Mutta sitten on myös siellä johtoportaan eri tasoilla on niitä blokkeja, jotka kertakaikkisesti estää sen toisin toimimisen. Myös siellä organisaatiokulttuurissa on niitä kohtia, mitkä estää toisenlaisen työotteen, plus sitten sen, että on hirveän vaikea saada sote-sektorille uutta toiminimikettä, ammattikuntaa ajettua sisään. Yritysmaailmassahan se on itsestään selvää, että jos me huomataan, että meillä on tässä semmoinen erilaisen ammatillisuuden mentävä kolo, niin siihen haetaan se osaaja ja ammattilainen asiantuntija, ja
kaikki homma toimii sen jälkeen hyvin. Eli niin kuin esiteini aina kysyy, että mikä ongelma, niin mä oon huomannut, että tämä meidän teema ei ole ensikään mediaseksikäs, koska meidän alueella Kaakkois-Suomessa ei lehdistö ole ollenkaan tarttunut tähän, kun mä oon yrittänyt tarjota ja kertoa, että hei, meillä on niin kuin tällaisia juttuja täällä menossa ja tällainen hieno hanke alkamassa, että voisiko tehdä vähän juttua. Kun taiteilija työllistyy sinne sotelle, taide on jossain määrin aina kuntouttavaa palvelua. Sillä on myös terapeuttisia ominaisuuksia, mutta mä tykkään rajata tarkkaan sen taideterapia ihan muualle. Se ei kuulu näihin. Ja sitten siellä on toinen sellainen megatrendi, jota kohti mennään yhä radikaalimmin ja mitä tuossa aamuisessa ministeriön puheenvuorossa tuli hyvin esille, että siellä on se kestävyysvaje, jota yritän jollain lailla kuro umpeen, ja yksi ilmiö siitä on se, että henkilötyövuosia pitää saada karsittua. Että ainoastaan ne ydintyötä tekevät henkilöt on työsuhteessa ja kaikki muu tuotetaan ostopalveluna. Ja sitten toinen asia, mitä tässä avaan pikkusen lisää, on se, että sosiaali- ja terveyspalvelut on lakisääteisiä ja laki vaikuttaa hyvin paljon siihen toimintaan, että kuka voi toimia, missä voi toimia ja mitä saa tehdä. Yksi näistä toiminnan pullonkauloista ja haasteista ja ilmiöistä on tämä arvonlisäverotuksen moninaisuus. Ja juuri tuossa äsken sain viestin meidän toimistosihteeriltä, että kesäkuussa laittamme ohjauspyyntö verohallinnolta vastattu, mutta se voi olla ihan hyvä, että se ei vielä en saanut sitä skannattua vastausta sieltä, että mitä siellä sanotaan. Ostopalveluna tuotettavat asiat pitää kilpailuttaa julkisen hankintojen kilpailutuksen mukaan, ja sitten taiteilijan sosiaaliturva on tuolla viimeisenä palikkana, mistä tässä nyt teille juttelen. Elikkä sosiaalihuollon asiakkaan asema. Ja otan vielä niin kuin tarkemmin näkökulman siihen sosiaalihuoltopalvelujen tai sosiaalipalvelujen asiakkaan asemaan ja asiakkaan näkökulmaan. Ja vielä ehkä kärjistäen myös niin päin, että mitä se taide on silloin, kun se on sosiaalihuoltopalveluna, että sitä tuun myös tässä sivuamaan. Eli lähtökohta on se, että sosiaalihuollon asiakkaalla on oikeus hyvää sosiaalihuoltoa ja kohtelu ilman syrjintää. Yksityisyys ja itsemääräämisoikeus mukaan luettuna siellä. Aika harvassa taiteen koulutuksessa käydään läpi niitä lakia ja määräyksiä, mitä sosiaalihuoltopalvelujen asiakkaan asemaa ja työskentelyä määrittää. Ja huomatkaa, nämä on sosiaalihuollon lakeja. Sitten kun siinä on vierellä se terveydenhuollon asiakas, niin sitten siellä on niinku toinen samanmoinen lista. Ja sitten pikkuinen palikka tuolta sosiaalihuoltolaista. Laki on määritelty sosiaalisen kuntoutus, ja sillä tarkoitetaan sosiaalityön ja ohjauksen keinoin annettua tehostettua tukea sosiaalisen toimintakyvyn vahvistamiseksi. Ja se, mihin ollaan katsottu, että taide sattuu, niin on hyvinkin arjen hallintaan, arjen toiminnoissa suoriutumiseen ja arjenhallinnan vahvistamiseen. Mutta sattuu kyllä myös muihin kohtiin. Ja taiteilijayrittäjänä, niin kuin äsken tuossa sanoin, niin niitä henkilötyövuosia kovasti karsitaan. Mutta siitä huolimatta aina ostopalveluihin rahaa ja silloin, kun se palvelun tarve on arvioitu ja määritelty se, että,
Et jotain tarvitaan, niin silloin sitten tehdään ne ostopalvelut. Ja sitten kun taiteilija on yrittäjänä, niin arvonlisäverolaki määrittelee sitä yrittäjän arvonlisäverotuksen muodostumista ja syntymistä. Ja sosiaalihuoltopalveluna annettava palvelu on verotonta. Eli silloin kun se on sosiaalihuolto valtiokunnan harjoittamaa ja sosiaaliviranomaisten valvomaa. Eli mille tahansa näistä sektoreista kun mennään, niin silloin ollaan tämän pykälän alla. Ja sitten se, mikä tässä tekee erittäin kiinnostavan, on se, että näitä pykäliä on aika monta. Ja määritelmiä siitä, että miten se arvonlisäverolaki määrittyy, on kohtalaisen monta. Eli esiintyvän taiteilijan palkkio on veroton. Mutta sitten jos taiteilija tarjoaa jonkun työpajan tanssi- tai teatteri-ilmaisutyöpajan, niin siitä veroprosentti on 24. Mutta sitten jos on mahdollisuus liikunnan harjoittamiseen tai tarjotaan teatterisirkusmusiikkiesitystä, niin niiden pääsymaksuista alvia maksetaankin 10%. Eli tanssitunnin alvi on 10, mutta teatteri-ilmaisutyöpajatunnin alvi on 24. Ja sitten niin kuin äsken tuossa sivusin sitä, että sosiaalihuoltopalveluna annettava palvelu on luvanvaraista, niin täytyy silloin, kun se on päivätoimintaa ja päivällä tapahtuvaa toimintaa ja rinnastetaan sosiaalisena kuntoutuksena sosiaalihuollon tukipalveluna annettavaan palveluun, niin aluehallintovirasto on kiinnostunut niistä tekijöistä ja toimijoista, ketä siellä kentällä on. Eli silloin täytyy rekisteröityä aluehallintovirastoon sekä tehdä kirjallinen ilmoitus kunnan sosiaalihuollosta vastaavalle toimielimelle. Ja sieltä sitten sen jälkeen, kun taiteilija on toimittanut, yrittäjä on toimittanut kaikki vaadittavat asiakirjat, niin kunnan päättävä elin sitten katsoo, että onko tämä toimija hyväksyttävissä sosiaalihuollon tai sosiaalipalvelujen tukipalveluantajaksi esimerkiksi. Ja sitten kun on tämä avirekisteröinti ja kunnan rekisteröinti, tai kunnan toimielimeltä saatu lupa saatu taskussa, niin sitten voidaankin jättää tarjous sinne julkisten hankintojen HILMA-kilpailutukseen. Kaikki vuositasolla 30 000 euroa ylittävät hankinnat on HILMA-kilpailutuksen piirissä, ja ne kriteerit on sitten myöskin siellä hankintalaissa määritellyt, että mitä ja minkälaisia tarjouksia sinne tulee jättää ja mitä siellä täytyy näkyä ja mukana olla. No sitten kun se taiteilija on sen HILMA-kilpailutuksen läpäissyt ja tekee pienissä määrin töitä, kun tämä on vähän uutta tämä toiminta vielä ja me taiteilijoita on niin paljon, niin kaikille ihan kokopäiväisesti töitä riitä, niin töitä ei ole hirveästi. Ja koska se tuotetaan ostopalveluna, niin se tarkoittaa sitä, että huolimatta siitä, että toimiiko laskutusfirman kautta vai sitten onko oma yritys, niin katsotaan yrittäjäksi. Tai sitten saako kenties palkkion siltä palvelujen tuottajalta. Niin tämän vuoden alusta alkaen kaikki nämä toimijat työttömyysturvalain 6. pykälän mukaan katsotaan yrittäjiksi, ihan samalla lailla yrittäjän eläkelain mukaan. Yrittäjällä tarkoitetaan henkilöä, joka tekee ansiotyötä olematta työsuhteessa. Eli ostopalveluna toimiva taiteilija on aina työsuhteessa. Eikö siis ei koskaan ole työsuhteessa. Niin. Sitten kun tätä kysyin tuolta TE-toimistosta, että miten tämä nyt menee, kun juurikin tätä alviasiaa, jota tässä sormet kuumana odotan, että saan nähdä sen päätöksen, niin kysyin, että miten näissä menetellään. Sieltä sen
sen päällikön vastaus oli, että kaikki asiat käsitellään tapauskohtaisesti, eikä pää- ja sivutoimisuuden rajasta voida antaa mitään ennakkoarviota, koska kaikki perustuu kokonaisharkintaan. All right. Siinä oli niin kuin nopeasti juostuna tämä asia, eli kerrataanpa vielä. Taiteilijan polku. Tämä meidän kissa on ihan hirmuisen innokas, haluaa päästä töihin ikäihmisten palveluun, kun ne on niin ihania. Tai kehitysvammaiset, siellä on tosi mukavaa. Ja sitten niillä on ihan liikaa aikaa siellä, niillä on tylsää, ne tarvitsee jotain tekemistä, ja sitten kun on vielä se yksi artikla siellä YK:n ihmisoikeusjulistuksessa. Taide kuuluu kaikille. No miten sitten sinne menisi? Työsuhteessa, ostopalveluna vai osa-aikayrittäjänä? Hirmuisen hyviä ja mielenkiintoisia kysymyksiä. On näitä lakeja, kuka tätä työtä saa tehdä, ja eikä ole ollenkaan huono asia, jos on edes vähän vilkassut niitä, että ymmärtää, että mikä se konteksti oikeasti on. Siinä on semmoinen iltalukemiksi puhteeksi paketti. Ja sitten kun alkaa miettimään sitä, että miten sen tuotteensa hinnoittelee, sit kun on keksinyt, että miten sen ylipäänsä tuotteesta ja mikä se mun palvelu on, niin sitten on vielä ne alvit. Pitää vielä anoa lupaa, että saa mennä töihin. Niin, ja sit kun sitä sinne avi rekisteröityy, niin siinä yrityksessä pitää olla sosiaali- tai terveysalan ammattilainen töissä, jotta sinne rekisteriin pääsee. Ja sitten on se HILMA-kilpailustus. Ups. Ja sitten alkaa niin kuin se taiteilija-ikuinen kysymys siitä, että milläs mie nyt elänkään. Jotkut sanoo, että töitä on, mutta miten sitä nyt olikaan. Ja sitten vielä kaksi sanaa tuosta uusista rakenteista. Eli tuossa sote-laissa hallitus haluaa tarjota asiakaslähtöisiä valinnanvapausmalleja. Ja valinnanvapaus sitten perustuu sille, että mitä ne ihmisten erilaiset tarpeet on. Ja eri ihmiselle soveltuu erilainen toteutustapa, eli sitä palveluvalikkoa pitää saada laajemmaksi ja avattua ja kasvatettua, että siellä myös se taide voi olla palveluna, yhtenä peruspalveluna, eikä ole ollenkaan poissuljettua se, että kun tätä kokonaisrahoitusta tarkastellaan ja katellaan, niin noissa meidän taustalla olevissa malleissa on jo otettu asiakasmaksua käyttöön ja osallistujamaksua, eli kaikki taide, mitä tarjotaan, niin se ei suinkaan ole ilmaista. Ja myös se, että se avustus, mikä tähän saatiin, niin ei kata ollenkaan niitä taiteilijoiden, tai ei ollenkaan, vaan vähäisissä määrin kattaa taiteilijoiden palkkiota ihan sen takia, että saadaan sitä muuta rahoitusosuutta sinne testattua ja rakennettua. Näin, kiitos. Ja sitten vielä, hei, yksi mainospuheenvuoro tuohon, kun Pilvi otti esille tuon Teijon loppuseminaarin, niin tuli mieleen, että tämä on paras markkinapaikka. Eli tämän Työtä nuorille, hyvinvointi ja ikääntyneille kulttuurista -hankkeen loppuseminaari järjestetään Kouvolassa Kouvolatalolla lokakuun 20. päivä. Että pistäkääpä sekki kalenteriin ja sinne tervetuloa. Joko se ilmoittaudut? Mä en voi ilmoittautua tekemään. Mulla on kommentti heti, mulla on niin tässä pinnalla, niin meikin sitä odottaa. Eli siirrymme suoraan kommentteihin. Tuosta arvonlisäveroasiasta, siis mä oon niin kuin todella iloinen, että te ootte nyt penkomassa sitä, koska silloin kun kunnat on ostajia, niin sehän ei ole kauhean, se mikä ongelma, se aivan pyörii niin kuin arvonlisäveromaailma pyörii, mutta niin, sitten meillä kunnat, on... Kunnat on arvonlisäverovelvollisia ja teidän palvelut ilmeisesti on kanssa alvillisia. Joo, niin sillä ei ole mitään ongelmaa, niin mutta mitään meillä ongelma on kolmannen sektorin toimijoita, sote-toimijoita, jotka tuottaa palveluja arvonlisäverottomasti, niin näin. Meidän 24% palvelut on heille 24% kalliimpia kuin kunnille. Juuri näin. Ja sitten sitä logiikkaa mä en ymmärrä, että miksi liikuntapalvelut on 10%, mutta sitten taiteen ja kulttuurin palvelut on 24%, niin mä toivon, että jonnekin kirjatkaa, että nämä kaksi asiaa pitäisi muuttua tämän muutoksen aikana.
ja se on niin kuin äärimmäisen tärkeä. Sitten mä ihan kauhulla katson, että olisiko meidän pitänyt jonnekin aviin mukaan ilmoittautua. Etähän kulttuuripalveluiden sisällöntuottaja, kun me ei olla terapiaa, me ei tehdä sitä sote-palvelua, vaan me ollaan niin kuin tuomassa sitä kulttuurimaailmaa sinne, niin ehkä ihan kaikkien ei välttämättä kannata vielä laittaa aviin sitä ilmoitusta. Joo, ja sit nimenomaan niin kuin se, että silloin kun se tarjotaan sosiaalihuoltopalveluna, eli se, on niin kuin, se ei ole terapiaa, vaan se on esimerkiksi kuntoutusta, niin silloin se menee sinne, niin kuin sinne luvanvaraiseen toimintaan. Niin, jos tarjoaa niin kuin kuntoutuspalveluja, niin silloin kyllä. Se on eri asia, että se joo, on sitten mikä. Kyllä, mutta tämä on joo. Tavattoman mielenkiintoinen keskustelu sinänsä. Et kyllähän nuo teidän palvelut on kuntoutuspalveluja, jos mitä, mutta sitten... Mutta me ei luvata kuntouttaa. Niin, me vaan sanotaan, että me ollaan niin hyviä, hyvä. Että kaikilla on hyvä mieli sen jälkeen, niin sekin on kuntouttavampaa. Joo, ei se ole kuntoutus ollenkaan, joo, ei. Hello, Tuomas Tirkkonen, Lasten ja nuorten säätiö. Meillä on Tenho-toimintaa, jossa tehdään ilman koulutus- ja työpaikkaa olevien nuorten kanssa taidetoimintaa. Ja tämä sosiaalisen kuntoutuksen jotenkin kenttä on sellainen, mihin ollaan niin kuin lähdetty tutkailemaan, että onko siellä sellaisia rakenteellisia paikkoja, varsinkin kun ilmeisesti sosiaalisen kuntoutuksen näitä rakenteita nyt kehitetään paljon ja näitä toimintatapoja, niin siellä niin kuin ollaan pohdittu tätä juurikin, että voisiko siellä olla niin kuin tässä kohderyhmässä niin meillä väylä. Ja tämä oli äärimmäisen kiinnostavaa kuulla juurikin tämä, että mikä se on se niin kuin tavallaan lain määrittämä lupavelvollisuus siihen asiaan, koska sitten taas se aiheuttaa juurikin näitä pullonkauloja. Ei ollut muuta kuin komppausta ja kommentointia siihen, että myös nämä alviasiat pitäisi, niihin pitää kanssa kiinnittää huomiota. Yes. Kiitos. Joo, hei kaikille. Mä oon Kirsi Pitkänen, visuaalisten taiteiden läänintaiteilija, eli Taiteen edistämiskeskuksessa ja mukana prosenttiperiaatteen kehittämishankkeessa, eli tässä aikaisemmassa kehityshankkeessa. Eli tämä nyt on tätä prosenttiperiaatteen laajentamista ja mä sitten keskityn enemmänkin siihen, että miten taide menee näihin taidelaitosten, siis muun muassa hoitolaitosten ja rakennusten rakenteisiin, eli osaksi sitä rakentamista. Muutama huomio nyt liittyen oikeastaan näihin kahteen ensimmäiseen puheenvuoroon. Nyt jäin miettimään, että onko tosiaan selvitetty, että koskeeko hankintalaki, eli tämä kilpailuttaminen ihan oikeasti näitä taidesisältöjä, mitä sinne tuodaan, koska kuvataide ei ole hankintalain alainen. Eli esimerkiksi jos sinne tuodaan vaikka performanssitaidetta tai tanssitaidetta, niin onko se selvitetty, että se on hankintalain? No se on meillä nyt niin kuin tarkemmin työn alla. Ja koska tästä ei ole aikaisemmin puhuttu, tästä ei ole tehty selvitystä, niin olen itse käynyt läpi Hilma-kilpailutuksen taidetyöpajaan, kilpailuttanut ESR-rahalla, kun ostopalveluna piti ne taiteilijat sinne saada, niin nehän piti kilpailuttaa sitten. Ja tämä on hirveän tärkeä kysymys. Yksi niitä asioita, mitä me todellakin selvitetään, ja itse asiassa noissa mun muistiinpanoissa, joita mä en nyt nähnyt tässä lukeen, niin olin juuri tämän kohdan kirjoittanut sinne, että kun rakennustaiteen prosentissa ei sitä kilpailutusvelvoitetta ole, miten tämä tulkitaan, että jos taiteilija tarjoaa palvelua, niin se on ihan eri asia kuin mitä jos se tarjoaa sinne rakenteita, seiniä. En tiedä tuohon vielä vastausta, mutta se on yksi niistä meidän ydinkysymyksistä. Niin mä mietin vaan, että siinä voi mennä sitten helposti sekaisin, että jos osa pitää kilpailuttaa ja osa ei, ja kuitenkin juuri puhutaan näin. Taiteesta. Joo. Ja mun mielestä olisi tärkeää kiinnittää huomiota siihen, että taiteilija ei ole se, joka tekee niissä hoitolaitoksissa hoitotyötä. Eli taide ei ole kuntouttavaa toimintaa, eikä terapiaa, eikä toimintaterapiaa. Ne on ihan omia ammattiryhmiä. Et mun mielestä taidehoitolaitoksessa tarkoittaa sitä, että taiteilija tekee taidetta eri niin kuin kontekstissa. Ja se voi olla osallistavaa, se voi olla yhteisöllistä ja niin edelleen, mutta että lähtökohtaisesti se ei ole kuntouttavaa toimintaa, koska silloin helposti mennään niin kuin sekaisin ja se taiteilijalle tulee sellaisia velvoitteita, johon hänellä ei ole ammattitaitoa. Ja nyt tosiaan, kun on mukana tässä prosenttiperiaatteen kehittämishankkeessa, niin mä toivoisin, että voitaisiin
miettiä yhdessä ja tehdä yhteistyötä niin, että katsottaisiin tätä prosenttiperiaatetta ja sen laajentamista kokonaisuutena niin, että se taide menee osaksi, elimelliseksi osaksi sekä niiden hoitolaitosten rakenteita, että sitten myöskin näitä sisältöjä, taidesisältöjä, mutta että lähdettäisiin niin kuin yhdessä miettimään sitä kokonaisuutta. Oikein mielellään, kyllä. Ehdottomasti. Täällä on hirveästi käsiä pystyssä. Että joo, nyt puhuja. Mä yritän täältä. Mä näin, täällä oli jo seuraava. Annatte mikkiä eteenpäin. Kiitos. Laura Huhtinen Hildeen Metropolia ammattikorkeakoulusta, musiikkikasvatuksen lehtori ja tutkija. Mä vastaan tuohon sosiaalisen kuntoutuksen kysymykseen, kun mä itse johdan tällä hetkellä semmoista tutkimushanketta, jossa tutkitaan luovia menetelmiä sosiaalisen kuntoutuksen välineenä, kun se määritelmä on uusi. Siitä on semmoinen iso THL:n koordinoima SOSKU-hanke, joka on valtakunnallinen Metropolian tutkimusosahanke. Siinä tutkii nimenomaan näitä luovia menetelmiä. Että siitä tulee sitten jossain vaiheessa niin kuin raporttia ja pientä opaskirjasta siitä, että miten niin kuin eri ammattiryhmät niin kuin voi käyttää luovia menetelmiä osana sosiaalista kuntoutusta. Ja toinen semmoinen tavallaan näihin puheenvuoroihin liittyvä ajatus, mikä mulla on tässä ollut, on se, että me puhutaan nyt paljon niin kuin taiteilijoista, ja sitten me kuitenkin puhutaan niin kuin osallistavasta toiminnasta, me puhutaan siitä, että miten niin kuin otetaan ryhmätoiminnassa esimerkiksi niin kuin huomioon erilaiset ihmiset, niin mä toivon, että siinä niin kuin pidetään myös se semmoinen niin kuin pedagogisen toiminnan niin kuin asiantuntijuus. Et meillä on myös niin kuin erilaisia musiikkipedagogia, teatterilmaisuohjaajia, taidepedagogeja niin kuin eri alueilla, että se on myös tavallaan semmoinen, joka pitää muistaa meillä liittää siihen, kun puhutaan taiteilijoista, että tämmöinen taiteilija, joka sitten on myös pedagogisesti koulutettu, niin monesti sitten voi vastata semmoiseen. En tarkoita sitä, ettei taiteilijakin sitten omatessaan semmoisia, mutta meidän täytyy niin kuin pitää huolta siitä, että se puhutaan siitä ammatillisuudesta, niin että se on siinä, mitä me tarjotaan nimenomaan. Kiitos. Taina Kopra, Sorin Sirkus Tampere. Vielä tähän kuntoutuspuoleen, niin me ollaan tämmöistä parityöskentelymallia viljelty näissä eri hankkeissa paljon. Eli meillä on nimenomaan niin, että meillä on toimintaterapeutti ja sirkusohjaaja. Ja toimintaterapeutti vastaa siitä omasta ammattitaidostaan niiden lasten ja nuorten kanssa, ja me tuodaan sinne se sirkusosaaminen, ja silloin parityöskentely on täydellistä. Ja välillä se on ollut hankerahoitusta, mutta on ollut myös semmoisia toimintaterapeutteja, jotka on omasta palkkiostaan halunnut maksaa meille, koska on todennut, että se meidän toiminta on juuri täydellistä hänen asiakkailleen. Että sitten kun saisi semmoisen rahoitusmallin, että se voisi tulla suoraan sieltä sosiaalipuolelta tämmöiseen yhteistyöhön, ettei hänen tarvitsisi omasta palkastaan maksaa. No tuohon on ihan pakko vastata, että Eksotella, kun omaishoidossa on alkanut tai käynnistynyt nyt taidetyöpajat, niin Eksote-omaishoidon palvelut, mikä se nyt onkaan oikeasti nimeltään, niin tarjoaa sinne palveluohjaajan työpariksi. Et meillä on hyvin, hyvin vahva malli siihen olemassa. Joo, otetaan tähän yksi kysymys vielä ja iltapäivällä sitten saa kysyä lisää. Larjoman Kaisa Taideyliopistolta. Moi. Tässä sivuttiin tätä uutta sote-uudistusta ja tavallaan heitettiin ilmaan se, että millä tavalla sitten näitä taide- ja kulttuurilähtöisiä palveluita ja menetelmiä voidaan hyödyntää sitten niissä uusissa sote-järjestelmissä. Niin jos sä voisit esittää sellaisen toivomuksen, että millä tavalla tämä asia pitäisi ottaa huomioon siinä lain valmistelussa nyt, niin mitä sä sanoisit siihen? Mä sanoisin, että jokaiselle alueelle oma kulttuurisuunnittelija, joka pitää huolen siitä, että taide ja kulttuuri, myös soveltava taide, on siellä, kulkee mukana HYTessä, hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toimenpideohjelmassa, hyvin vahvasti. Lyhyesti näin. Pakko lisätä tähän vielä, että sitten sille suunnittelijalle myös budjetti, että millä se sitten pääsee toteuttelemaan sitä sisältöä. Hyvä, kiitoksia ja jatketaan eteenpäin.